Eli tosiaan, meillä oli teille vähän asiaakin. Eli viime päivinä ja viikkoina on kyllä meidän molempien WhatsAppit, Facebookit, blogin kommentit ja ystävät. Jep, niin kuhisseet oikein urakalla siitä, että mikä meidän tilanne nyt on. Ja nyt me voidaan kyllä ihan käsisydämellä teille paljastaa tää asia. Jep. Että me ollaan tosiaan suhteessa edellään onnellisina ja meidän laiva menee tuolla jossain kaukana. Oi. Seilaa siellä rakkauden ulapalla ja me olemme siellä kyydissä. Jep. Et me haluttiin antaa tälle meidän suhteesta niin kuin vinkkaamisella tapailusta niin kuin etenkin niin semmoinen pehmeä alku, että ei suoraan räväytä ja pamauta sitä ihan niin kuin kaiken kansan tietoisuuteen. Et kyllä tosi moni teistä on osannut sen yhdistää ennen kuin me tämä paljastettiin. Mutta tosiaan kun molemmilla on blogit ja sitten noi julkiset somekanavat, niin onhan meillä ollut aika vaikeakin silleen koittaa piilotella sitä asiaa. Kyllä siellä on ehkä niinku sitten teille väkisinkin tullut sitten se selville tää koko juttu, mutta hienosti olette osannut yhdistää asiaa. Kyllähän siellä on sitten spekuloitu muun muassa vapaa.fi-sivustolla. On ollut Demissä ja Hymyssä ja Suomi24-sivustolla. Ylilaudassa. Koodinissa. Aika lailla kaikkialla, missä vaan pystyy keskustelemaan. On kyllä käynyt aika monille ihmisille selväksi. Niin, eli spekulaatio voi nyt loppua, mutta keskustelu voi toki jatkua. Että voitte huokaista kuule helpotuksesta. Niinpä. Aprillia! Menitte lankaan! Eli ei tosiaan olla suhteessa. Tää oli vaan pelkästään kaikki pientä jekutusta. Ja ollaan Jonin kanssa tosiaankin ystäviä. Ja tosi läheisissä väleissä. Ja kaikki tää meidän pieni huijaus, niin oli vaan tämmönen monen kuukauden mietinnän takaa kummunut tällainen pieni aprillipila, joka me kyllä toteutettiin erittäin hyvin. Saatiin tää idea tossa parisen kuukautta takaperin, päätettiin toteuttaa ja ollaan käyty kuvailemassa, syömässä ja me ollaan vaan kutsuttu niitä treffeiksi, eli niin sanotusti lisätty siihen meidän omaan pikku soppaan vähän niitä kuuluisia somemausteita ja se on mennyt läpi. Olette ihan itse luonut sen mielikuvan. Niin, ja meidän pointti lähinnä just oli se, että miten pelottavan helppoa sosiaalisessa mediassa on luoda niitä mielikuvia. Niin blogeissa, Facebookissa, Instagramissa ja blogeissa ja yli omassa WhatsAppissa. Iltalehdessä. Niin, tavallaan, että ootteko koskaan ruvennut miettimään sitä niin kuin syvemmin, että me haluttiin nyt vähän herättää tämmöistä keskustelua, että kuinka helppoa somessa on huijata ja niin kuin luoda niitä mielikuvia semmosista asioista, mitkä ei todellakaan ole totta. Ja se oli jotenkin tosi hauskaa huomata, että niin kuin helposti, että sokeasti uskotaan se, että mitä niin kuin blokkaa ja me niin kuin kirjoitetaan niin kuin meidän omiin sosiaalisen median kanaviin. Että heti kun sanotaan, että oi olen niin rakastunut joku hämyinen kenkäkuva, niin kaikki on, että oh my god, ihanaa! Ja siis tosiaan, kyllähän me ollaan annettu aika paljon aihettakin siihen ja tosi paljon viitattu toisiimme, että kyllä niin kuin ihan luonnollistakin, että te muodostatte mielikuvan. Mutta kyllä niiden päivitysten takaa löytyy meillä molemmilla niin ihan toiset ihmiset. Mutta tää oli vaan hauskaa ja ajankohtaista ja me saatiin tästä näin niinku monta juttua, kun me tehtiin tää video silleen toisistamme. Tai siis tää koko juttu toisistamme. Joo, meillä on ollut hauskaakin, kun me ollaan saatu nyt tämmönen niinku tekosyy nähdä vielä enemmän ja kun me muutenkin tykätään hengailla ja muuta, niin on kyllä ollut ihan hauskaa. Että halutaan kyllä pyytää siis anteeksi, jos olemme jollekin niinku aiheuttaneet pahaa mieltä ja varmaan etenkin kaverit ja jotkut lukijatkin niin vähän ehkä säälittää, kun on tullut niin ihanaa kommenttia ja tukea, mutta me halutaan kiittää ja ollaan iloisia, että ollaan saatu tällaisia reaktioita aikaan, että ei ole mennyt tyhjille korville. Joo, eli me ollaan mietitty sitä, että mitä mieltä te olisitte siitä, jos me alettais vloggaamaan. Eli thumbs up kuule vaan. Video saa kommentoida. Videota saa jakaa. Todellakin jakaa. Eli kertokaa meille muuten tuohon kommenttiboksiin alas sitten, että millaisia videoita te haluaisitte, että me tehdään. Moikka sinne tupeen!